Frisbeegolfin parissa tapahtuu Suomessa jatkuvasti paljon hienoja asioita. Euroopan Openin finaalit tulee telkusta ja laji näkyy muutenkin mediassa vähän väliin. Isojen spektaakeleiden lisäksi on ympäri valtakuntaa koko ajan käynnissä niin isompaa kuin pienempääkin hääräystä. Siksipä minä ajattelin lähteä selvittämään, mistä lajin hyvä fiilis kumpuaa ja mitä kaikkea ihmiset lajin ympärillä saa oikein aikaiseksi. Tälle kaudelle rakensinkin siis reissu, jonka tarkoituksena ei ollut kuvata just sitä hienota heittomatskua, vaan keskittyä ihmisiin ja ilmiöihin frisbee-skenessä. Samalla tässä on hyvä mahdollisuus näyttää, mitä kaikkea kaunista frisbee-turisti voi löytää matkansa varrella. Elämäni frisbee-reissu vaatii totta kai hyvät pohjatyöt ja toimivat vehkeet. Mun matka lähti käyntiin Tampereelta, jossa laitettiin The Hat vähän reissukuntoon ja pakattiin se täyteen matkalla tarvittaa rojua sekä totta kai kieppoja. Sitten käännettiinkin välittömästi suunta kohti Muhosta, jossa käytiin morjastamassa herrasmiehiä, joiden rakkaus lajia kohtaan kanavoituu huikeisiin frisbee-videoihin. Los Coyotes Ranchille kuvattiin mun osuus frisbee-länkkeriin ja kaappasin samalla haastatteluun Epic Disc Golf Filmsin kaverit. Mistä kumpuaa ajatus tehdä frisbee-länkkäri? Semmoinen idea vaan pyöri mielessä, että jostakin joku semmoinen niin leffatyyppinen, että pitäisikö niin kopioida joku idea jostakin elokuvasta. Sitten kuka se olikaan, kun heitti, että hei, tehdään länkkäri. Siis ideassa ei ole mitään järkeä, mutta tosi hauskaa ollut tehdä tätä. Kyllä, onko toi sitten niinku teitä eteenpäin aivan voima noin niinku fripassa muutenkin hauskuuden kautta vai? Ehdottomasti. Todellakin, joo. Aina mitä hullumpi idea, niin se mukavampaa on tosiaan toteuttaa. Niin ja se yleensä menee sillä, että mikä naurattaa itseä, niin naurattaa muitakin. Ei aina, mutta yleensä kyllä. Tämä on aika itsestäänselvä kysymys, että onko tämä teillä niinku rakkaudesta lajin homma vai miten muuten te kuvailisitte tätä toimintaa? Sitten on tosi vaikea selittää, että miksi tämä laji on imassut tällä lailla. Tähän on valmis panostaa vapaa-aikaa näin paljon. Meillä kuitenkin menee käytännössä kaikki se, milloin ei vaihdeta paskavaippoja, niin sitten ollaan kameran kanssa jossain tai sitten editissä. Että, kyllä. Pakko tästä on tykätä, kun tätä kerran viittii tehdä. Näinpä. Länkkäri on tehty, milloin nähdään eeppinen lasersota avaruusalukeella? Itse asiassa luit meidän ajatuksia. Seuraava isompi projekti on suunnitteilla ja se on vähän tuonne skifimaailmaan sitten oikein suuntautunut. Kyllä. Lähdetään tästä kohta puoli vetää Oulua kohti, mutta johonkin tohon tulee varmaan linkki, josta pääsette katsoa äijien länkkäriin. Kiitos tästä. Tämä oli aika siisti reissu. Ei muuta kuin kaikkea hyvää. Jatketaan tällä ja tehdään parempia videoita. Kiitos. Kiitos. Hyvää jatkoa. Thanks. Toinen matkapäivä paljasti Suomen kesän todellisen luonteen. Pienet sateet eivät ole koskaan hirveästi haitaneet heittämistä, mutta haastatteluhommat hoidettiin sisällä. Virpiniemen tuntumasta löytyykin Discmanian suomalais-amerikkalainen supermies Väyrysen Erno, jolta kerkesin kyselemään lajiin liittyvistä suurista kuvioista. Morjesta Erno. Morjesta Hattu, mitä mies? Mikäs tässä Oulussa pyörähtämässä? Mukava nähdä tuttuja täälläkin. Mutta säkin oot aika paljon Jenkeissä, etkä aina täällä Suomessa. Mitä tapahtuu? Mä itse asiassa niin pääosan vuodesta on Jenkeissä, mutta mä tykkään tästä Suomesta niin paljon, että mä tykkään käydä kesään täällä ja vähän lomailla täällä ja kerätä virtaa sitten tuleviin koitoksiin Jenkeissä. Kyllä. Mitäs teillä toi Discmanian toiminta pyörii Jenkeissä nykyään? No, meillä on ollut firma siellä Jenkeissä. Me ollaan niin kuin ensimmäinen tämmöinen oikeasti globaali firma, Frisbee Golf-firma. Ja meillä on Kaliforniassa toimisto ja me ollaan oltu sieltä noin 1,5 vuotta. Ja hommia on tehty aika kovasti ja brändiä edistetty monella sektorilla ja nyt alkaa tulemaan tuloksia ja homma alkaa käymään, mutta vielä on tosi paljon hommia tehtävänä. Suomessa kun olet täällä, niin sä puhat varmaan muun muassa noiden EM-kisojen kanssa. Joo, meillä on aika paljon, Oulussakin tapahtuu kaikennäköistä hommaa ja just ollaan käynnistetty valmistelut ensi kesän EM-kisoja varten. Meillä on elokuussa EM-kisat ja se on aika suuri kunnia meille Oulun seuraille, Oulun Frisbee-seuraille ja BSC Disc Golf-tiimille. Ja myöskin Innova Europe on siinä vahvasti mukana ja niissä tulee kyllä melkoiset kekkerit. Mitäs muuta Oulussa sitten? Se ei pelkästään EM-kisoja, sulla on täällä muutakin tekemistä, niin mitä tapahtuu Virpiniemessä? Joo, itse asiassa mä oon mukana tämmöisessä Suomen Frisbee Golf-kouluttajat, Suomen Frisbee Golf-liitto ry:n alajauksessa. Ja me ollaan kehitetty tässä viimeisen 2 vuoden aikana tämmöistä koulutusjärjestelmää. Siitä tulee semmoinen moniportainen järjestelmä, joka lopulta tähtää sitten ihan valmennukseen ja tutkimukseen, mutta nyt ollaan menossa tänä kesänä tässä niin kuin ensimmäisessä vaiheessa. Ja ihan tulevana viikonloppuna meillä on tässä
Virpiniemen liikuntaopistolla ensimmäinen koulutus mulla ja meillä on niin kuin ympäri Suomea tarjolla koulutuksia. Pystytkö ihan niin kuin nopeasti kertoa, mitä nuo koulutukset kattaa? Joo, tähän mennessä meillä on tultu sillä tavalla, että meillä on näitä muutamia lajiniiloja, jotka on pitänyt näitä niin kuin koulutuksia omilla paikkakunnilla ja se ei ole kovin tehokasta, jos meitä on vain muutama. Niin meillä on tähtäimessä tässä, että me koulutetaan 50–100 frisbeegolf-ohjaajaa ympäri Suomen, jotta meillä on ensimmäistä kertaa semmoinen yhtenäinen tapa, millä tavalla me opastetaan uusia ihmisiä frisbeegolfin pariin. Ja tosi tärkeänä tekijänä on myös se, että me päästään kouluihin ja muihin yhteiskunnan rakenteisiin frisbeegolfin kanssa mukaan. Siinä pikkusen ajatuksia Virpiniemestä ja Väyrysen Ernolta. Me lähdetään tästä eteenpäin ja uusiin seikkailuun. Ettei reissu menisi pelkäksi jutteluksi, ajettiin seuraavaksi Meritoppilan tuuliin aistimaan tulevien EM-kisojen fiilistä. Sateisessa ja myrskyisessä kelissä jäi kierros vähän vajaksi, mutta meren rannasta löytyvällä väylällä saatiinkin purkkiin jotain maagista. Näissä tunnelmissa onkin hyvä jatkaa kohti seuraavaa kohdetta.